Jeff Hardy. Sukunda löytää Suoraniemen oikeasta laidasta. Suoraniemen loistava syöttö Esualle. Esua ajaa boksiin, toimittaa maalille, josta pääsee kotaan neljän puskeen pallon maali.
Esua. Seuraavaksi. Tätä puolustus se tämän kuitenkin selvittää, että mennään toiseen suuntaan. Usmaina Salepa. Esua. Esua. Keskustassa on Jesse Huhta. Andai. Esualle toiseen laitaan, joka pääseekin palloon. Boksissa ollaan. Hakee keskeltä omia, mutta sieltä lähtee Adamin keskitys. Hyvän näköisenä tuleekin taka-alueelle. Nostaa kohtikin. Huttila avaa pidemmällä kohti. Katsoo Lepola. Ottaa maali potku ja Lepola on. Muulikainen sama Pepo. Rantalaisjoukkue. Gregilin avaus. Sivu tulee Esua vastaan. Aaltonen lähtee keskittämään. Hakee tykkylehto, mutta Esua pääsee siksi. 2-0. Kotijohto. Sitten siellä Efimovilla vähän tunteet puolessa. Kentässä Madianga. Rashica. Tää palata eteenpäin. Noi heidälle. Kolme. Kikuchi. Sarri ehtii paitsi jo puolen. Näin menemään. Ei nousi lävustuun lippu. Ei sua kuitenkin. Mutta täällä myöskin joukkueessa on penkin puolella tänään. Ja pidemmällä hakemaan. Kynestä. Nyt pääseekin palloon. Sen suoriista. Päässä Agiri. Lähtee keskittämään. Esua päästä. Mäkinen vedetään kuvaan, mutta peli saa jatkua. Santeri Mäkinen. Hajerman tulee apuun. Nyt on ongelmista kyllä Pepo siellä omalla kenttäpuoliskollaan, kun KPV tulee päälle. Kyllä käy kovaa. Eikä meinaa päästä purkupalloon. Vasemmalla lähtee pahtamaan nyt sitten Muurikainen. Sinne ei palloa pelata, vaan pelataan keskelle ja sen haistaa Esua loistavasti. Ja nyt tavoitellaan sitten Larsson. Nyt Larsson. Ei ole asiaa Esuan edelle. Selviytyä. Kyllä parhaan joukkoon, mikä on kyllä kovan kuuloinen tavoite. Pepo puolustaa The Shion, ei Esua, mutta Esua hoitaa tämän tilanteen. Lehtimäki. Esua. Jano Esua. Eteenpäin linjan taakse. Tavoittaakin. Esua oikealla. Pepo sai silmin näiden virtaa tuosta kavennusosumasta ja tuohon avausakson lopullakin ja katso. Suorittanut. Pippinillä oli hetki sitten se hyvän näköinen vastahyökkäyspaikka, mutta nyt tulee jälleen Peppo. Tahan aloittaa oman rakentelun. Esua menee hienosti kulppuusta ohi. Saa pallonhallinnan tästä. Esua. Iso pallo siellä on. Suoraniemi. Esua. Siinä ehkä pientä käsi. Virran poikastakin. Rashi.
pidemmältä pallo tän Dirfan. Sadik ei ole. Esua. Kovaci antaa painetta. Ei pysy kyydissä. Esua keskelle. Helsingistä. Esua. Epäonnistuu tuo syöttö, mutta Pisinlas torjuu. Nyt Pepolla kuitenkin painetta Kristan päädyssä. Esua tulee ja häntä löytää Esua niin oikeasta laidasta, joka lähtee haastamaan Sotelua ja Sotelo joukkoa.